pelaa hyvin ja Makrillos tulee boksiin ja laukoo paljon maaliin. Makrillos pelaa kuttasenään ulos tilanteesta jalkava. Poilla erikoinen avaus koko pano. Ikonen pakon sanelema. Mariehamn lähtee ensimmäiseen pallonhallintajaksonsa. Painolta hyvä syöttö keskustaan. Makrillos pyrkii lähettämään Aapo Mäenpään. Liisen edelleen. Hakee puolen vaihtona sieltä eteenpäin. Makrillos käkkää maalille ja siellä on paikka. Ademi tulee jo alueelle, pienestä kulmasta pistää se palloa, Sitrakowski pystyy torjumaan, Makrillos pääsee laukaisemaan, ja se on siellä, IFK Mariehamn sitten tuonne, ei nyt ihan vastapalloon, mutta suurin piirtein, ja menee aivan tuonne vasempaan nurkkaan, Rakowski ei tuolle vedolle mitään voi, ja näin IFK Mariehamn siirtyy johtoon lukemilla 1-0. Peräaholla ajatukset ristissä, Makrillos. Samantien päättäväisesti TPS-boksiin. Makrillos harauttaa yhden miehen sitten nurin. Bilono ja 1-0 IFK:lle. Maan oli hyvä juttu käynnissä. Bubakar Jalosta aina pitäisi katse pitää kentällä myös täällä selostamossa. Niin nyt enemmän hyökkäämään IFK johtomaalin jälkeen, mutta siellä hyökkäys kolmanneksella edelleen on tapahtunut aika vähän nyt. Menee oikealta ohi ja maalipahalla. Sitten Makrillos kenties vähän ylemmäs. Hyökkäys kolmanneksella takaisin. Niilo Mäenpää, Makrillos, kauniisti liikkuu pallo. Ylätupa laukoo. Nyt lähtee mukaan hyökkäyksen. Ademi tulee sieltä keskeltä läpi, kääntää keskelle ja laukaus lähtee. Makrillos laukoo kaukaa pallon oikean alanurkkaan ja kotijoukkue 2-0 johtoon. 71. jälkeen. Reilu vartti vielä. Ottelu on peliaika. Makrillos. Palas tulee vastaan. Ademin tutut askellukset, näin Ademi lähtee leikkaamaan sisään. Eivät paljon riitä, varsinkin kun joukkoon mahtuu vielä sitten kuitenkin vielä kolme tappiollistakin peliä, kun jälleen tulla ja kääntäjä. Oikean jalkansa puolelle ja tuntuu myös, että tunkevat sitten ajoittain Saku Ylätuvan kanssa läpisi vähän samalle alueelle tästä syystä. Ylätuva tietysti luokkaisena. Ademi lähtee, mutta siinä on välittömästi Mouti vastassa. Ademi tulee kuitenkin kääntää sitä väkeliä keskelle. Ja sinne menee pallo maaliin. Peter Makrillos pistää se kotijoukkojen johtoon. Aina tietää kun... Tuo tilanne siitä liikkeelle lähtee. Ja 1-0 taululle Makrillos maalinen. Ja itse asiassa ohi. Ylätupa. Mäenpää. Makrillos. Makrillos ohittaa hienosti Bubakar Jalonen. Nyt on Järvenpää leveydessä oikealla vapaana. Mitä tekee Makrillos edelleen? Jatkaa Järvenpää. Tekee miten se menee suoraan jälleen kiekolle. Ylätupa. Loksutetaan sitten laittaa myöten. Ademi. Ademiä pidetään kyllä tarkasti. Sopion Ademin. Mutta matalana pitkänä se tulee sinne maaliin. Jokin pitkä avaus tälle tänne keskialueelle. Laitetaan taisee Makrillos. Hänet onnistuu vastaanotossa, mutta tekee tämän
on jätään 21-vuotias ja pelasi vielä viime kaudella Ekenen IFK:ssä ja oli sitten myös laidalla, mutta sinne ehkä liike ei. Pallo on liian pitkään liimautuneen Cesirin jalkoihin, mutta ehdottomasti on kuulemma näyttänyt terävältä harjoituksissakin, vaikka peli tuntuma. Kertovat tiedot Ahvenan maalta. Välttämättä ihan avauskokoonpanon asti alhulla tuossa kivikovassa Suomen maajoukkueesta riitä, mutta varmasti yksi hyvä vaihtoehto sitten vaihdosta kentälle, jos Markku Kanerva ja muu huuhkajien valmennustiimi sitä mieltä on. Mikko Hämäläinen hän tulee luultavasti debytoimaan myös näissä kansojen liigan otteluissa. Niin näppärästi pitkä. Ja näin pääsee mutta pääsee vain hetkellisesti. Sitten mennään jälleen uutta. Juoksupallo laita. Avaa oikealle laidalle. Järvenpää. Makrillos. Makrillos. Korvi Aton uudestaan laukoo. Mutta laukaus pysähtyy. Robin Buvalda jalkaan ja seuraavaksi mennään jälleen. Sale tulee vauhdikkaasti siellä päädyssä, mutta ei onnistu kuitenkaan pääsemään ihan loppuun saakka tuossa tilanteessa. Paavo Mäenpää. Makrillos. Brown. Keskityksen katkaisee Kalle Taimi, sen jälkeen Makrillos.